No sieltähän se hansku tulee. Seis! Sä lupasit kertoa hei siitä työpaikasta, mikä me ollaan justiin laitettu auki. Kyllä, joo. Meillä on dynaaminen osaaja haussa. Hakuaikaa 3.1. asti. Ja tarvittaisiin ihminen oikeastaan vastaamaan siihen haasteeseen, että miten saadaan osaajat ja yritykset löytämään toisensa entistä paremmin. Mukaan lukien kansainväliset osaajat, joita meidän alueella löytyy jo aika paljon. Ja työnkuvaan kuuluu sitten myös tuolta maailmalta haistella uuden tyyppisiä yrittäjyysmalleja, varsinkin mitä tämä nuorempi sukupolvi tekee, ja tuoda niitä tänne alueelle, kertoa meidän yrityselämälle ja sitten meille ihan yrityskehityspalveluita tarjoaville sitä tarvetta, mitä uuden polven yrittäjillä on meidän palvelu. Ja hakuaika on tosiaan 3.1. asti. Haastattelut on sitten viikolla 3, toivon mukaan. Uusi asiantuntija olisi sitten kehissä jo helmikuun alkupuolella. Okei, kyllä tämä varmaan riittää. No joo. Ei muuta kuin jatka matkaa. Mennä hoido. Hoido onhan ne. Mennä hoido.